Jos joku ei tiedä tai muista, mikä on Ekocentria, niin ihan pikaisesti kerron. Eli me ollaan Savon koulutuskuntayhtymän asiantuntijayksikkö, toimitaan Kuopion suunnasta. Valtakunnallisesti tehdään hankkeita nimenomaan sen julkisen sektorin ammattikeittiöiden kanssa niin, että me halutaan, että sieltä löytyy lähellä tuotettua hyvää laadukasta ruokaa, on se sitten sitä ihan sitä lähiruokaa tai sitten vielä mieluummin sitä lähiluomua ja myös sitten ihan luomua yleensä. Me on tehty töitä noin 15 vuotta ja pitkän matkaa, kun tässä on tätä asiaa tehty, niin on ollut ilo huomata, että kehitys koko ajan on ylöspäin. Eli ollaan tultu isoja harppauksia tässä nyt viimeisten vuosien aikana näiden asioiden suhteen eteenpäin. Ja meillä on tällä hetkellä käynnissä kaksi valtakunnallista hanketta. Toinen hanke nyt tuotekehitystä ja hankintaosaamista keskittyy sinne nimenomaan niihin hankintaprosesseihin ja sinne niihin tuoteryhmäkohtaisten kriteereiden tekemiseen. Ja sitten luomutarjonnan lisääminen ammattikeittiöihin on tietysti sitten sitä luomuun liittyvää tuotekehitystä ja saatavuuden parantamista. Sitten meillä on totta kai tämä Portaat luomuun -ohjelma, joka toimii nyt sitten ihan omanaan, eli ei ole enää hankerahoituksella, vaan pyörii sitten ihan omalla toiminnallaan ja siinä mukana olevien keittiöiden panostuksella. No, Marianetta pyysi minua kertoa nyt sitten, minkälaiset näkymät on ammattikeittiöissä luomun käytön suhteen ja mikä siellä se kiinnostus on. Me juuri itse asiassa maanantaina saatiin viimeisimmästä selvityksestä tuloksia, joka on tehty kuntapäättäjille. Meillä oli siinä yhteistyökumppaneina, siis oli Pro-luomu ja Ekocentria ja sitten lisäksi myös muita ympäristömerkkejä omaavia, eli Reilukauppa ja sitten Joutsenmerkki. Ja siitä on saatu tulokset maanantaina. Ja minun mielestä siinä ne tulokset, mitkä saatiin tästä, niin oli äärimmäisen positiivisesti yllättäviä, koska se kiinnostus ja tuntemus, mikä tällä hetkellä on nimenomaan siellä julkisella sektorilla ja myös muissa ammattikeittiöissä luomusuhteen, niin on positiivista. Ja siinäkin mielessä minusta on hienoa Ilkan sanoihin yhtyä, että on mukava olla kertomassa asiasta, jolla on positiivinen noste tällä hetkellä. Ja se näkyy myös sitten siellä ammattikeittiöiden puolella. Ja muuten kompastun tähän johtoon. Siirryn tälle puolelle. Elikkä tämän meidän viimeisimmän selvityksen ja tuloksen tai tutkimuksen tuloksista käy selvästi ilmi, että vastuullisuus ammattikeittiöissä näkyy yhä selvemmin kuin mitä se on aikaisemmin siellä näkynyt. Elikkä se vastuullisuus ja vastuullisten toimintojen kehittäminen koko ajan siellä organisaatiotasolla ja kuntastrategiatasolla nousee. Se, kun me kysyttiin siinä selvityksessä, että tuntevatko nämä toimijat, kuntapäättäjät, ja siellä oli myös niin kuin elintarvike- ja keittiöpuolen niin kuin hankinnoista päättäviä vastaajia, niin luomumerkki ja sen merkitys tunnetaan tosi hyvin, eli lähes kaikki tietää, mitä luomutuotteet on ja mitä se merkitsee niin kuin sillä tuotetasolla. Ja se, mikä minun mielestä oli itse asiassa kaikkein iloisin tulos tässä tutkimuksessa tai kyselyssä, oli se, että valtioneuvoston periaatepäätös tästä 20% tavoitteesta vuoteen 2020, niin lähes kaikki tietää sen. Eli se on tuttu, se on se viestintä mennyt perille, mitä tässä nyt on sen vuoden 2013 jälkeen tehty laajalla skaalalla, niin se on nyt sitten siellä vihdoin siellä päättäjätasolla tiedossa. Eli siitä on hyvä ponnistaa siitä pohjasta. Ja edelleen kuitenkin, vaikka se on tietoisuus tästä päätöttää tästä tavoitteesta, 20% tavoitteesta siellä olemassa, niin siitä huolimatta vain viidennes kunnista on kirjannut sinne omiin strategioihinsa näiden luomutuotteiden käytön lisäämisen. Eli kun se on siellä strategiatasolla kirjattuna, niin se antaa aina selkärankaa sitten sille käytännön toiminnalle siellä ruokapalveluissa toteuttaa niitä toimintoja. Me ollaan Portaat luomuun -ohjelmassa toteutettu luomun käyttöön liittyvää tarkempaa selvitystä viimeksi vuonna 2013, ja siellä kysyttiin tätä samaa strategiakirjausasiaa, ja silloin oli 13% kunnista sen sinne kirjanneet. Eli tässä nyt ei ihan valtavaa
nousua minun mielestä vielä niin kuin sillä tasolla ole tapahtunut, mutta ylöspäin mennään koko ajan, että siinä mielessä ihan positiivista. No sitten, että kun se luomu tunnetaan ja tiedetään mitä se on, niin myös kiinnostusta siihen löytyy. Eli tästä samaisesta kyselystä niin kävi ilmi, että kuntien päättäjät pitävät hyvin tärkeänä sitä, että se valtioneuvoston periaatepäätöksen mukainen tavoite toteutuisi. Ja kun puhutaan isommista kunnista, niin se tietoisuus ja se tämän asian tärkeänä pitäminen on suurempaa kuin sitten siellä vähän pienemmissä kunnissa. Ja sitten se, että siellä on sitä tietoisuutta ja sitä asiaa ja sitä tärkeänä pitämistä siitä tavoitteen saavuttamisesta, niin sinne on kyllä sitten kirjoitettu niihin hankintastrategioihin myös, kun sinne on tehty hankintaohjeistuksia, niin sinne on kirjattu myös tavoitteita, millä sillä omassa kunnassa niitä, ja millä aikataululla niitä pitäisi saavuttaa, ja niitä myös sitten siellä seurataan siellä hankintapuolella, että miten se etenee. No, edelleen tuosta kiinnostuksesta ja kiinnostuksen lisääntymisestä luomutuotteiden käytön osalta, niin tämäkin on ihan uusin selvitystulos, eli taloustutkimus tekee joka vuosi tällaisen suurkeittiötutkimuksen. Nykyisin se on nimellä Food Service Feedback, niin taisi olla tämä uusi englanninkielinen hieno nimi tälle suurkeittiötutkimukselle. Ja siellä niin kuin vuosittain seurataan näitä eri tuotteiden käytön kasvuja ja miten sitten siihen löytyy kiinnostusta ja sitten sitä halukkuutta jatkaa tai niin kuin lisätä sitä käyttöä. Ja luomun osalta, niin kuin tuossa aikaisemminkin jo mainitsin, niin tämä kiinnostus on ja käytön lisääntyminen ja kasvu näkyy positiivisella mielellä, eli ihan jos verrataan tuohon viime vuoteen, niin siellä on tapahtunut jo kasvua, ja sitten kun tässä on seurantaa tuolta vuodelta 2011, niin siinä on jo niin kuin 10% kasvu. Että toki prosenteissa tuntuu pieneltä, mutta kun puhutaan ammattikeittiösektorissa, jossa volyymit on suuria, niin sitten päästään jo aika isoihin kilo- ja euromääriin, kun lähdetään aukaiseen sitä, että mitä tuo prosenttiyksikkö tarkoittaa sillä tasolla. No se, että päivittäin käyttää luomua jo aika moni ammattikeittiö, niin se, että vielä haluttaisiin sitä luomua lisää. Ja 40% haluaisi lisätä luomutuotteiden käyttöä. Ja tässäkin kohtaa voin yhtyä tuohon Ilkan sanoihin, että kun kysyntää on, niin sitä saatavuutta pitäisi saada myös. Eli nyt oikeastaan se pallo siitä, että me saadaan se luomu riittäen, kun tuntuu olevan puutetta tuolla vähittäiskaupan puolellakin tietystä tuoteryhmistä, niin että saataisiin se riittää myös sinne ammattikeittiöiden lautaselle, niin nyt sitten haastetta on siellä tuotantopuolen kehittämisessä ja sinne panostuksessa, että sitten saataisiin sitä raaka-ainetta sinne jalostukseen ja sitten, että se saataisiin sinne ammattikeittiön saakka. Koska ammattikeittiö tarvii sen raaka-aineen vähintään pestynä tai johonkin muuhun asteeseen jalostettuna, että ne ei ihan sieltä pellolta suoraan sitä perunaa tai muuta sitä kasvista voi ottaa. Ja yhä enemmän ammattikeittiöt, puhutaan nimenomaan suurista julkisista ammattikeittiöistä, niin kyllä sinne vaaditaan niin kuin vähintään pilkottu tai kuorittu, pilkottu, raastettu raaka-aine, että se sinne heidän prosesseihinsa taipuu. Mutta se, että tuo luomun käytön lisääminen on kyllä pysynyt tässä näiden tämän tarkastelujakson, mikä on tuolta vuodesta 2011, niin aika lailla samana. Se on tietenkin siinä mielessä, kun katsotaan, että miten se kiinnostus ja kasvun halu tai niiden käytön lisääminen,
näkyy täällä, niin, se, että se on pysynyt tässä samana, mutta sitten kuitenkin on saatu niitä tuotteita sinne lisää, niin se on aina positiivinen merkki. Ja sitten se, että minkä takia tarvitaan uusia tuoteryhmiä, niin ammattikeittiöillä oikeastaan kaikki ne tuotteet, mitkä tällä hetkellä on saatavilla ja sinne ammattikeittiöjen käytössä, niin ne on niille jo siellä, että ne tarvii ihan oikeasti kipeästi niitä uusia tuoteryhmiä ja uusia tuotteita sinne heidän käyttöönsä. No se miten, mä panin väärän suuntaan, tuonne päin. Mitenkä näkyy sitten tämä kiinnostus luomun käyttöön ja näiden luomutuotteiden hankintaan, niin tietysti näkyy tuolla meidän Portaat luomuun -ohjelmassa. Eli me on vuonna 2010 Portaat luomuun -ohjelma viety tuonne sähköiseen verkkoon toimivaksi silloin Marja-Riitan kanssa, ja siitä lähtien on sitten seurattu tai pystytty seuraamaan vähän paremmin sitä, että miten tämä ohjelmaan liittyneiden keittiöiden kehitys on tai kasvanut ja se kasvu kehittynyt, niin, meillä on tällä hetkellä noin 2500 toimipaikkaa meidän rekisterissä, joka kertoo sitä, että kiinnostus ja koko ajan tulee uusia rekisteröitymisiä, eli ihmiset haluaa kertoa ja viestiä siitä luomun käytöstään ja olla näkyvillä, ja sitten se, että miksi se on tärkeää, että keittiöt liittyy tähän meidän ohjelmaan, niin me saadaan sieltä myös sitten niitä kasvulukuja ja niitä tietoja, mitä me tarvitaan sitten toki tuottajille niistä käyttömääristä, että paljonko keittiöt niitä tuotteita käyttää ja mitkä olisi niitä tarpeita sitten sinne tuotantopuolelle saada tietää. Tässä ihan pikaisesti vain sitä, että miten tämä jakautuu, tämä meidän ohjelmassa mukana olevien keittiöiden suhde yksityisten ja julkisten puolella, eli julkisiahan toki meillä siellä nyt ohjelmassa on huomattavasti paljon enemmän, eli ja tämä johtuu tästä hankkeen tai siis ohjelman toiminnasta, että me on toimittu hankerahoituksella, niin sitten me ollaan tehty nyt julkisten kanssa paljon töitä, mutta nyt toki sitten yksityiset on kiinnostuneet, sinne on tullut paljon yksityisiä ravintoloita mukaan. Käytetyimmät, tämä nyt näkyy todennäköisesti aika huonosti nuo pienellä olevat tekstit, eli käytetympiä tuotteita tuon meidän ohjelman mukaan. Siellä on piima, kahvi, sitten siellä on maitotuotteet, sieltä löytyy tuore leipä. Eli ne on juuri niitä tuotteita, mitä on helposti saatavilla myös sinne ammattikeittiöiden tarpeiden ja siihen volyymiin nähden. Ja tässä kohtaa nyt taas muistutan sitä, että jatkuvasti kun ammattikeittiöltä tulee tuotteisiin liittyvää niin kuin sitä tietoa, että mitä he toivoo, niin ne tuoret tuotteet, se peruna, Jaanan kanssa puhuttiin, Elon Jaanan kanssa juuri perunasta, ihan siis perustuoret tuotteet, mitä käytetään joka päivä ruoanlaitossa, niin ne on niitä kaikkein kysytyimpiä tällä hetkellä, mitä ne toivoo, ja nimenomaan suomalaisena tuotettuna. Taloustutkimuksen selvitys. Selvityksen mukaan käytetymme tuotteet on ihan menee rintarinnan käsi kädessä tuon meidän ohjelman tietojen mukaisesti. Ja niin kuin tässä jo näkyy, niin 20% vähän reilu toivoo niitä tuoreita vihanneksia sinne keittiön luomuna. Ja nyt on paljon, en mennä tuohon luomumaidon D-vitaminointiin sen enempää, mutta siellä on ihan selkeästi meidänkin tilastoissa siitä viitteitä, että kun siihen se D-vitaminointi siihen luomumaitoon saadaan, niin se lisää ihan selkeästi sitten sen maidon käyttöä. No ihan pikaisesti loppuun tähän vielä, että miksi ne haluavat tuolla keittiöissä käyttää luomutuotteita. Siellä nousi, tässä on ihan muutamia asioita, mitkä nousi tästä meidän maanantaina saatujen tulosten mukaan tehdystä kyselystä. Eli siellä on se ekologisuus, halutaan tarjota hyvää, puhdasta ruokaa, parantaa julkisia ruokapalveluita. Minun mielestä se oli aika semmoinen tosi hieno kommentti, että minkä takia sitä luomua halutaan käyttää. Siellä oli paljon näitä, en ottanut, tässäkin on jo aika monta niistä, mutta sinne jäi vielä monta hyvää, mutta otin sieltä näitä, mitkä minun mielestä oli semmoisia hyviä kohtia. Eli siellä on se, halutaan puhdasta ruokaa, sitten siellä oli myös se, että miksi halutaan luomua, niin halutaan päästä siihen 20% ja jopa sen yli. Eli siellä on hyvin tämmöisiä positiivisia suuntia ja mainintoja siitä, että miksi luomu
luomun käyttö on heille niin kuin ammattikeittiössä tärkeää. Toiveet on samoja, mitä on ollut kautta linjan monta vuotta. Suuremmat pakkauskoot, parempi saatavuus. Tukuilta toivotaan parempaa markkinointia ja listausta saatavilla olevista luomutuotteista. Ja sitten ihan pikaisesti tähän loppuun tavaran toimittajille kriteereitä, mitkä on noussut tuolta meidän ohjelman kautta ja sitten noista molemmista selvityksistä, eli taloustutkimuksia ja tuosta meidän omasta tekemästä selvityksestä. Siellä on ne ihan perusasiat, mitä keittiöt vaatii tavaran toimittajilta, toimitusvarmuutta, saatavuutta, sitä, että se tuote on tasalaatuinen, hintalaatusuhde on kohdallaan. Ja sitten tuo oli minun mielestä myös ihan huomionarvoinen asia, että kuitenkin reilu 10% hankkii suoraan tuottajilta luomutuotteita. Eli siellä on yksityisiä ravintoloita ja jopa ihan julkisiakin keittiöitä, jotka tekee sitten hankintasopimuksia esimerkiksi just tuoretuote toimittajien kanssa ja tuottajien kanssa. Että kyllä sitä pystyy sitä suoramyyntiäkin sinne isompiinkin keittiöihin tekemään. Sitten tietysti kun me saadaan se kysyntä ja tarjonta tasapainoon, niin sehän luo erilaisia mahdollisuuksia sitten tehdä sitä tuotekehitystä ja parantaa sitä saatavuutta. Ja ennen kaikkea me saataisiin laadukkaita ja parempia luomutuotteita jatkossa enemmän.